Hyvää päivää. Ensimmäinen huhtikuuta. Sunnuntai. Aprillipäivä. Joo, katsotaas mitä sitä keksitään. Täällä on. Oisko se sitten lepopäivä välillä? Ois kyllä nytte pitää on vähän tommonen huonompi ilma, niin jos pitäisi sitten vaikka lepopäivän. Oikeastaan tää on jo yksi lepopäivä ollutkin. Heräsi jostain syystä ihan älyttömän, joskus 4:00. Sitten ei tullut enää uni, niin nyt on ihan koko ajan väsynyt. Kun ei jaksa, menee ihan päivä pilalle. Koko ajan väsynyt. Joo, tänään on lepopäivä sitten. Katsotaan sitten, mitä täällä on. Siellä on tommosia. Sitten on Silja Festival tai Aprillipila. Oho. Mitäs Suomessa on sitten keksitty? Aprillipila. Mä en nyt keksi mitään hyvää. Mä voin aprillata sitten koko loppuvuoden teitä, niin mä en jaa nyt tähän hätään keksi mitään hyvää aprillia. Joo. Niin, siis sieltä tulee joku myräkkä. Toi ei oo aprillia. Huomenna vissi. Se onkin kiva, että pääsee kuvaan vähän. Päästään kuvaamaan hienoja. Hienoja tommosia juttuja. Mutta joo, en tiedä. Vähän noita. Mä ajattelin, että hakis noita ihan älyttömästi noita juttuja. Noilla ne menee hyvin poikki. Mutta katsotaan nyt, jaksanko lähteä hakemaan. Mitäs kivaa täällä on? Ei täällä ole mitään kivaa. Joo, täällä näitä oli. Mä tulin nyt samaan paikkaan, missä näitä oli viime vuonnakin. Näitä oikein tällaisia isoja. Ja nyt oli, ei ollut hukkareissu. On oikein tällaisia. Se ei varmaan nyt näy tohon hirveen hyvin, mutta ne on tässä. Se on aina tää. Tuolla muualla ne on semmosia paljon pienempiä, mutta tämä yksilö tässä, tämän joen, niin tässä se on tää sama, oli viime vuonna, niin tosi isoja tommosia. Jes, mutta aika pieniä nää on niinku, tää itse, niinku, lyhyt, niinku toi ei oo kovin montaa tollasessa yhdessä oksassa. Sitten niinku joo, semmoista. No niin, nyt löytyi apaja. Täällä on vähän enemmän näitä. Voisko, joo, tuolla ylhäällä, tuolla on semmosia, että on paljon niinku. Tässä on yleensä tässä matalalla on tässä niinku. Nää on vaan tällaisia lyhyitä, missä on vaan muutama. Mut tuolla on sitten ihan enemmän. On aina tuollaisessa vaikeassa paikassa.
Joo, vähän se aurinko sieltä pilkottaa, mutta... Tai ihan hyvä, ettei paista nyt vähän tämmönen rauhallinen, ei jaksa. Ihan hyvä, ettei paistakaan, niin ei tarvii mennä jäälle. Hän olisi jaksanutkaan mennä jäälle. Jos se aurinko olisi paistanut, niin olisi ollut pakko mennä jäälle. Mutta onneksi ei paistanut, niin ei tarvii mennä jäälle, koska jäälle on pakko mennä. Joo, katsotaanpas. Täällä ei täällä ole kuin näitä Osman, mitä nämä Osman käämejä, kun nämä oli. Joo. On vähän täällä aina tällaisen ihme matkan. Tai täällä ei oikein... Niin kuin tässäkin reissussa menee yllättävän kauan. Jonkun jumankalta... Jonkun pajun kissojen takia menee tunti ainakin. Jaahas, täällä onkin joku... Onks täällä ojankaivu vai mitäs tässä touhutaan? Tos talvella mä ihmettelin, mitäs täällä tapahtuu, kun näkyy pelkästään noi kasat. Niin kun, ei näkynyt tota itse ojaa. Mutta nyt se paljastui sitten täällä. Jotain ojaa vai... Seurataan aina näitä lähitienoon näitä kaikkia työmaita ihan suht kohta aktiivisesti. Niin se olisikin mielenkiintoista, kun tuonne jotain kaapelia alettaisiin laittaa, jotain valokuitua tai mitä ne tuonne johonkin mestoihin laittaa. Niin sitä sitten ainakin seurattaisiin, mutta en mä tiedä, onko tässä nyt niin hirveästi seuraamista jossain ojan kaivamisessa. Eikä siinä sen kummempaa seuraamista enää, tai kerran varmaan riittää, kun katsoo. Mutta silleen niinku, että, tai... Niinku, kuvataan, että ei kuvata pelkästään kerran jotain mesta, vaan sitten vähän ajan päästä taas uudestaan, että miten se edistyy. Ei se ole mielenkiintoista jollekin. Tuskin jotain kiinnostavaa ihan randomisti kuvataan kerran vaan tässä. Oho, tässä on tällainen. Mut sitten kun se, nyt se on kuvattu, sit taas kuukauden päästä tullaan ihmettelee taas, niin sit tulee vähän sellaista mielenkiintoa, että miten homma edistyy. Onpas nyt hienon näkö tällaista, ei malta millään
Ei mulla olisi tässä nyt aikaa kuvata hirveästi, kun on tuolla blenderit on tulilla. Jotenkin vaan niin hieno näky. Tuommoinen tasaisesti. Jotenkin niin tuommoinen tasaiset. Harvoin näkee tälle noin tasaisesti toi lumi menee. Wow. On kyllä niin jotenkin siistin näköistä.